Hyvää huomenta kaikille. Olen Kirsi Brummer Helsingin kaupungilta ja toivotan teidät kaikki oikein lämpimästi tervetulleeksi tähän Terveysos-tapahtuman toiseen päivään. Me aloitetaan nyt aamu tulevaisuus- ja perusoikeudet-sessiolla ja sitä luotsaa THL:stä Eeva Nykänen. Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tänne Terveysos-tapahtumaan keskustelemaan tulevaisuudesta ja perusoikeuksista. Kuten kaikille on varmasti tullut tässä sote-uudistuksen valmistelun yhteydessä ja hyvinkin selväksi, niin koko tämän sote-projektin ytimessä on perusoikeuksien turvaaminen. Ainakin juristina ajattelisin näin. Kyse on ennen kaikkea perustuslain 19 pykälän sosiaalisten oikeuksien yhdenvertaisesta turvaamisesta. Eli perustuslaki asettaa ikään kuin sisällöllisiä tavoitteita tälle uudistukselle, mutta myös rajoja sille. Eli millä tavalla uudistus tulee tai miten se voidaan toteuttaa, tämä seuraa pitkälti perusoikeuksista. Voidaan ajatella, että perustuslaki on tämän uudistuksen, mutta myös muunkin yhteiskunnallisen toiminnan kivijalka sillä tavalla, että meidän yhteiskunnassa toimintaa koskeva sääntelymme perustuu perusoikeuksiin. Mutta toisaalta se on myös muuri, joka suojaa yksilöä, yksilön perustavanlaatuisia oikeuksia, ihmisarvoa, lainsäätäjän tai politiikan tekijöiden päätöksiä vastaan. Tärkeää huomata se, että vaikka perustuslaki, perusoikeudet kiinnittyvät läheisesti sisällöllisesti arvoihin, kyse on oikeudellisista velvoitteista. Kyse on jostakin, mitä lainsäätäjän tulee tehdä tai mitä lainsäätäjä ei saa tehdä. Kyse on yksilön oikeuksista, ei siis vain arvoista tai poliittisista valinnoista, vaan oikeudellisesta aineksesta, joka sitoo lainsäätäjää ja muuta julkista valtaa. Tuntuu, että tämä näkökulma joskus unohtuu julkisessa keskustelussa. Toisaalta se tuli varmasti kaikille aika selväksi edellisen hallituskauden aikana, kun silloinen järjestämislakiluonnos tyssäsi perustuslakivaliokuntaan sen vuoksi, että se sisälsi perustuslain vastaisia elementtejä. Eli viimeistään tämä osoitti meille, että perustuslaki ei ole ikään kuin kevyt arvojen luettelo tai käsittely perustuslakivaliokunnassa ei ole kevyt menettely, läpihuutojuttu, vaan se on jotain, joka saattaa pysäyttää enemmän tai vähemmän huolellisesti valmistelut suuret lainsäädäntöuudistukset. En pyri teitä tässä aamun aikaisina hetkinä kyllästyttämään lukemalla läpi perustuslakia, mutta käyn läpi keskeisiä säännöksiä oletuksena, että te ette kaikki ehkä perustuslain perusoikeuspykäliä tunne kovinkaan syvällisesti, mutta meidän keskustelu tulee varmaan pitkälti perustumaan näihin pykäliin. Käyn lyhyesti näitä keskeisiä säännöksiä läpi. Kaiken ytimenä on se, että valtiosääntö turvaa ihmisarvon loukkaamattomuuden, yksilön vapauden ja yksilön oikeudet. Valtiosääntö myös edistää oikeudenmukaisuutta yhteiskunnassa. Eli kaikkien yhteiskunnallisten reformien ytimessä tulee olla oikeudenmukaisuuden edistäminen. Sen takia reformeja ei voi tehdä mihin tahansa suuntaan, vaan niiden pitää aina edistää oikeudenmukaisuutta. Varmistaa, että väestöryhmien väliset erot eivät kasva hallitsemattoman suuriksi ja että yksilön oikeuksia turvataan. Toinen keskeinen perustuslain lähtökohta, jonka opimme jo edellisellä hallituskaudella, jonka keskeisyyden opimme, on kansanvaltaisuus. Kansanvaltaan sisältyy yksilön oikeus osallistua ja vaikuttaa yhteiskunnan ja elinympäristönsä kehittämiseen. Esimerkiksi sote-järjestelmän tulee olla sellainen, että sillä on niin kuin vahva kansanvaltainen perusta, että kansanvaltaisuus näkyy päätöksenteossa, yksilöllä on aito mahdollisuus vaikuttaa demokratian keinoin. Viime hallituskaudella kaatuneessa lakiversiossa muun muassa tämä muodostui ongelmaksi. Katsottiin, että kuntayhtymien varaan perustuva rakenne ei täysin täytä kansanvaltaisuuden vaatimuksia. Oikeus sosiaaliturvaan, tähän jo viittasin, perustuslain 19 pykälä. Yhtäältä turvataan ihmisarvoisen elämän edellyttämä välttämätön suoja, kiireellinen sairaanhoito, välttämätön toimeentulo, se, että ihmisen pakottavat perustarpeet turvataan. Mutta sen lisäksi julkiselle vallalle asetetaan toimintavelvoite, velvoite turvata
lailla riittävät sosiaali- ja terveyspalvelut ja velvoite edistää väestön terveyttä. Ja tästä nyt olennaisilta osin on kyse sote-reformissa. Meidän nykyinen järjestelmämme ei välttämättä täysin toteuta tätä perustuslain 19 pykälän 3 momentin säännöstä siitä, että palvelujen tulee olla riittäviä ja lisäksi niiden tulee olla yhdenvertaisia. Toinen perustuslain lähtökohta, joka on aivan tämän uudistuksen ytimessä. Ihmiset ovat yhdenvertaisia lain edessä ja ketään ei saa asettaa ilman hyväksyttävää perustetta erilaiseen asemaan toisinsa nähden. Sote-uudistuksen kautta syntyvän rakenteen tulee olla sellainen, että se ei synnytä väestöryhmien välisiä tai alueellisia eroja, vaan palvelujen tulee toteutua yhdenvertaisesti. Ei tietenkään niin, että kaikki saavat identtisesti samoja palveluja, mutta yhdenvertaisuuden tulee olla päämäärä, jota kohti pyritään. Ratkaisut, jotka lähtökohtaisesti näyttävät siltä, että ne eivät voi toteuttaa yhdenvertaisuutta, ovat perustuslain näkökulmasta hyväksymättömiä. Myös oikeusturva nousee keskiöön sote-palveluista, sote-uudistuksista puhuttaessa. Jokaisella on oikeus saada asiansa käsitellyksi asianmukaisesti ilman aiheutonta viivytystä toimivaltaisesta tuomioistuimesta tai muussa viranomaisessa. Käsittelyn julkisuus, oikeus tulla kuulluksi, oikeus saada perusteltu päätös, oikeus hakea muutosta tulee turvata lailla. Ja näin siis riippumatta siitä, mikä taho yksilöä koskevia päätöksiä tekee vastaisuudessa. Onko se julkinen taho, onko se maakunnan viranomainen vai onko se ehkä joissakin tilanteissa yksityinen toimija, yhtiömuotoinen toimija. Tällöinkin oikeusturvan perusedellytysten tulee täyttyä jokaisessa yksittäistapauksessa. Oikeus omaan kieleen ja kulttuuriin, etenkin ruotsin kielen asema on herättänyt keskustelua myös tällä hallituskaudella sote-palveluista puhuttaessa, mutta ruotsin kielen lisäksi, ruotsinkielisten palvelujen lisäksi meidän tulee huolehtia myös saamelaisten, romanien, muiden ryhmien oikeudesta ylläpitää ja kehittää omaa kieltä ja kulttuuriaan, myös viittomakielisistä palveluista ja henkilöistä, joilla vammaisuuden vuoksi jotka tarvitsevat vammaisuuden vuoksi tulkitsemista käännösapua. Kaikkien näiden takeiden tulee toteutua uudistuksessamme. Ja lopuksi perusoikeuksien turvaaminen, joka on ehkä merkitykseltään, voisi sanoa, yksi kaikkein keskeisimmistä, mutta ehkä myös jollain tapaa vähiten tunnettu perustuslain säännös. Julkisen vallan on turvattava perusoikeuksia ja ihmisoikeuksien toteutuminen. Vastuu, toteuttamisvastuu kuuluu julkiselle vallalle, riippumatta siitä, mikä taho esimerkiksi palvelu tuottaa. Onko se yksityinen toimija tai julkinen toimija, mutta julkisen vallan on, tai vastuu kuuluu viimekätisesti julkiselle vallalle. Julkiselle vallalle esimerkiksi palvelujen järjestäjille tulee antaa välineet ja toimivalta varmistaa perusoikeuksien toteutuminen. Ja oikeudet tulee turvata. Oikeuksien toteutumisen tulee olla tehokasta. Niiden välineiden, joita julkisella vallalla on käytössään, järjestäjällä tai mistä ikinä sitten puhummekaan tässä, niiden välineiden tulee olla sellaisia, että ne pystyvät varmistamaan oikeuksien toteutumisen mahdollisimman pitkälle. Tietenkään ikinä emme pääse tilanteeseen, jossa minkäänlaisia oikeusloukkauksia ei esiinny, mutta lähtökohtana on se, että perusoikeuksien ja ihmisoikeuksien turvaamiseen toteutumiseen tulee pyrkiä. Tämä ei ole minun yksin puheluani, vaan meillä on täällä päävastuu tästä keskustelusta on kahdella maineikkaalla vieraallamme, eli oikeussetelisessiaatti eduskunnan apulaisoikeusasiamies Maija Sakslin ja Pauli Rautiainen, professori Pauli Rautiainen Itä-Suomen yliopistosta. Maija Sakslin on toiminut apulaisoikeusasiamiehenä vuodesta 2010 lähtien. Ennen apulaisoikeusasiamiehen tehtävää hän toimi oikeudellisesta tutkimuksesta vastaavana tutkijana Kelan tutkimusosastolla vuodesta 1999 alkaen ja sitä ennen useissa erilaisissa tutkimus- ja muissa tehtävissä Kelassa ja Helsingin yliopistolla. Tutkimuksessaan
Maija on tarkastellut erityisesti perus- ja ihmisoikeuksia sekä EU:n ja sen jäsenvaltioiden välistä toimivallan jakoa. Hänellä on lukuisia erityisesti perustuslakiin ja sosiaaliturvaan liittyviä asiantuntijatehtäviä suomalaisissa ja eurooppalaisissa työryhmissä ja tutkimushankkeissa. Ja Sakslin toimi Euroopan unionin perusoikeusviraston hallintoneuvoston puheenjohtajana vuosina 2012 ja 2015. Pauli Rautiainen hoitaa parhaillaan Itä-Suomen yliopistossa kunta-alan toimijoiden lahjoittamaa valtiosääntöoikeuden professuuria. Professuurin opetus- ja tutkimusalueena on sote- ja maakuntauudistus, eli nyt meillä on ehkä valtakunnan vahvin osaaminen tästä teemasta käsillä. Hänen viimeaikainen tutkimustoimintansa on keskittynyt erityisesti sosiaalisten ja sivistyksellisten perus- ja ihmisoikeuksien toteutumiseen Suomessa. Pauli on johtanut valtioneuvoston kanslian rahoittamaa tutkimushanketta, jossa hahmoteltiin perus- ja ihmisoikeuksien toteutumisen seurantaan käytettäviä indikaattoreita, eli perus- ja ihmisoikeusindikaattoreita, jotka varmasti ovat myös hyvin käyttökelpoisia tässä sote-uudistuksessa ja sen arvioinnissa. Lisäksi Pauli on vastannut kunnallisalan kehittämissäätiön rahoittamasta tutkimushankkeesta, jossa tarkasteltiin sosiaalisten ja sivistyksellisten perusoikeuksien toteutumista harvaan asutulla maaseudulla. Pauli osallistuu myös Akatemian strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittamaan Arts Equal-hankkeeseen, joka tutkii, kuinka taide julkisena palveluna voisi lisätä yhteiskunnallista tasa-arvoa ja hyvinvointia 2020-luvun Suomessa. Eli myös raikkaita uusia avauksia tähän juristien ehkä hieman ummehtuneeseen maailmaan. Jos aloitetaan keskustelu, niin Maija, toiveena oli, että kumpikin pohtisitte lyhyesti sitä, että mitkä ovat perusoikeuksien näkökulmasta nykyjärjestelmämme keskeisimmät ongelmat. Eli miksi tätä uudistusta tarvitaan, mitkä ovat nimenomaan perusoikeuksista kumpuavat tarpeet uudistukselle. Ja millä keinoilla tässä uudistuksessa yritetään hakea niihin ratkaisua, minkälaisia keinoja te tunnistatte sieltä lainsäädäntöpaketista. Ja vaikuttavatko ne keinot tehokkailta, kyetäänkö niillä vastaamaan niihin keskeisiin ongelmiin, jotka tässä nykyjärjestelmässä ovat, jos Maija aloittaa. Joo, kiitos Eeva. Ehkä mäkin nousen ylös. Hyvää huomenta kaikille. On tosi mukava nähdä, että teitä on täällä näin monta pohtimassa jo aamutuimaan sosiaaliturvan ja terveysturvan toteutumista maassa tulevaisuudessa. Hyvät ihmiset, te olette tehneet hyvän valinnan, kun te perehdytte tähän asiaan. Mä en ehkä ihan vielä vastaa niihin kysymyksiin, mitä Eeva nyt esitti, mutta vähän niin kuin johdantona tähän meidän keskusteluun ajattelin muutamia asioita nostaa. Ja ensimmäinen asia oikeastaan liittyy siihen, mikä erityisesti jäi mulla mieleen, kun mä kuuntelin tätä Ranskan presidenttiehdokkaiden välistä keskustelua, ja se on pelko. Pelko, me johdetaan tällä hetkellä maailmaa hyvin pitkälle pelolla. Ja mä luulen, että meistäkin monia tällä hetkellä pelottaa tämä sote-uudistus. Meitä pelottaa se, että millä tavoin voidaan turvata palvelujen saatavuus kaikille. Miten kaikki saavat sitä, mitä he tarvitsevat, viipymättä. Miten me turvataan, että ne palvelut ovat laadukkaita. Miten me turvataan se, että ne on riittäviä, ja miten me turvataan se, että meillä on mun näkökulmasta tärkeä asia, että meillä on sellainen tehokas toimeenpanokoneisto yhtäältä ja toisaalta valvontakoneisto, että todella ihmiset saa sen, mitä ne saa. Ja meitä myös pelottaa se, että miten meidän rahat riittää. Me tiedetään, että iso haaste koko aika on se, että me haluttaisiin paljon hyvää, mutta pelkona on se, että kaikkeen ei yksinkertaisesti riitä rahaa. Ja siihen liittyen ehkä ensimmäinen asia, joka on niin kuin perusoikeuskysymys, on, että silloin kun me puhutaan terveyspalveluista ja sosiaalipalveluista, niin niissä on semmoinen kaksinainen luonne niissä palveluissa, että ne on yhtäältä yksilön oikeuksia. Että nimenomaan silloin, kun ihmisellä on tarve saada sitä palvelua, niin pitää sitä tarvetta arvioida sen yksilön
näkökulmasta. Mutta samanaikaisesti niin se oikeus on sillä tavoin yhteinen, että me ei voida sille yhdelle ihmiselle antaa kaikkea, koska meidän pitää samalla koko aika turvata se, että muutkin palveluja tarvitsevat, saavat niitä palveluita. Et se on yhtä aikaan niin kuin yksilön ja yhteinen oikeus. Se, mitä perusoikeudet tekee, meidän session nimi oli jotenkin tulevaisuuteen liittyvä, niin mitä perusoikeudet tekee, niin niiden tarkoitus on niin kuin vähän poistaa meitä sitä pelkoa, eikä vaan vähänkään, vaan todellakin synnyttää sitä luottamusta siihen, että julkinen valta hoitaa niin kuin hommansa. Eli että julkinen valta huolehtii siitä, että jokainen saa ensinnäkin se perustuslain 19 pykälän mukainen, jokainen saa välttämättömän hoivan ja huolenpidon. Ja se on sellainen oikeus, mikä tässä uudistuksessa on keskeinen. Eli meidän täytyy löytää sellaiset ratkaisut, että kaikissa tilanteissa jokainen saa tämän ihmisarvoisen elämän edellyttämän hoivan ja huolenpidon. Ihan riippumatta siitä, miten me organisoidaan tämä järjestelmä tai rahoitetaan se järjestelmä. Ja se on ehkä yksi sellainen, mikä tämän uudistuksenkin arvioinnissa olisi hyvä pitää mielessä, että meillä on sellaiset mekanismit jatkossa, että ne, jotka niitä palveluita tarjoaa, olisivat velvollisia huolehtimaan siitä, että kukaan ei jää ilman näitä palveluita, joita tämä ihmisarvoinen elämä edellyttää. Ja sitten voidaan erikseen miettiä, että kuka ne maksaa ja kenen viime kädessä olisi ne pitänyt niin kuin hoitaa. Mutta että ne pitää saada. Ja se on yksi perusoikeuden ulottuvuus, tämän 19 pykälän ykkösmomentin ulottuvuus. Että se on sellainen oikeus, että se voidaan panna toimeen ihan riippumatta siitä, mitä meidän muu lainsäädäntö sanoo. Pitää olla mekanismit, että on aina mahdollisuus saada ne välttämättömät palvelut. Sen lisäksi meillä on tietysti tämä, että ne pitäisi olla sitten riittäviä. Tämä pelkkä ihmisarvoisen elämän edellyttämä palvelujen taso ei nykyyhteiskunnassa, tämmöisessä hyvinvointiyhteiskunnassa, missä me eletään, ole riittävää, vaan todellakin niiden palvelut pitää olla riittäviä. Ja sillä tavoin riittäviä, mihin Eeva viittasi, että oikeudenmukainen yhteiskunta tarjoaa niin kuin semmoisen oikeudenmukaisen osuuden aina kaikille niille, jotka eivät itse pysty sitä itselleen huolehtimaan. Ja sitä kautta on hirvittävän tärkeää, että se lupaus, mitä perustuslaki antaa riittävistä sosiaali- ja terveyspalveluista, että myös se toteutuu. Viittasin äsken siihen tulevaisuuteen. Me ei tiedetä vielä, että millä tavoin meidän perusoikeuksien tulkinnat tulee muuttumaan tulevina vuosina, mutta se, mikä me tiedetään, kun me katsotaan taaksepäin, on, että lainsäädäntövaiheessa, kun perustuslakivaliokunta on sellainen keskeinen elin Suomessa, joka arvioi, että onko ne hallituksen esitykset sellaisia, että ne parhaalla mahdollisella tavalla toteuttaa meidän perusoikeuksien vaatimuksia, niin se käytäntö on meillä koko aika lisääntynyt. Vielä silloin, kun minä aloitin uraan ja aloitin perehtymään perusoikeuksiin, olin mukana tekemässä perusoikeusuudistusta, niin perustuslakivaliokunta otti muutaman kerran vuodessa kantaa perustuslain tulkintoihin. Nyt niitä kannanottoja perustuslakivaliokunnasta on kymmeniä. Ja sen takia tämä on myös hirvittävän haastava kysymys meille kaikille, että millä tavoin me täytetään ne niin kuin perustuslain vaatimukset, koska niitä kannanottoja on hyvin paljon, niitä suuntaviivoja, että millä tavoin sitten viime kädessä toteutetaan perustuslain vaatimuksia. Ja se, mikä niin kuin perustuslaissa ja perusoikeuksissa onkin tärkeää, on, että nehän ei sinänsä ota kantaa mihinkään tarkoituksenmukaisuuskysymyksiin, ei poliittisiin valintoihin, eikä niihin yhteiskuntapoliittisiin ja talouspoliittisiin valintoihin sinänsä, joita hallitus ja eduskunta tekee, kun ne sit päättää tämmöisestä reformista. Mutta se, mihin ne ottaa kantaa, on se, että kaikista vaihtoehtoisista niin kuin teistä ja poluista, niin pitää valita se, joka kuitenkin parhaiten toteuttaa perusoikeuksia. Eli se, mihin Eeva viittasi, että meillä on tämmöinen julkisen vallan velvollisuus niin kuin edistää perusoikeuksien toteutumista, niin se koskee myös sit lainsäätäjää. Lainsäätäjän tulee huolehtia siitä, että,
että valitaan sellainen vaihtoehtoinen malli, joka kuitenkin parhaiten niistä vaihtoehdoista toteuttaisi näitä perusoikeuksia. Meidän nobelisti, josta me voidaan olla iloisia, Bengt Holmström, hän sanoi mun mielestä hirveän hienosti, hän sanoi, että byrokratia sinänsä, byrokratia ei ole ongelma, byrokratia on vastaus ongelmiin. Eli se, mitä me ollaan tässä tekemässä, niin meillä on haasteita, me tiedetään, että meillä on ollut haasteita meidän järjestelmässä, ja nyt me pyritään ratkomaan niitä ongelmia. Ja tämä byrokratia sinänsä, mitä tästä hallintohimmeliä, mitä kaikkea nimiä sille on jo annettukin, niin se ei nyt ole se varsinainen ongelma, vaan oikeasti sehän on se ratkaisu siihen ongelmaan. Ja meidän tehtävä, eri rooleissa toimivien ihmisten tehtävä, niin on huolehtia siitä, että se nyt lainsäädäntövaiheessa ja sitten toimeenpanovaiheessa ja sitten se, mikä on oikeusasiamiehenkin rooli, että valvonta, että sen järjestelmän toimivuuden valvonta, että se todella sitten kuitenkin toimii niin, että se on oikeasti se ratkaisu, eikä se ongelma. Nyt kun mä oon yrittänyt, mä oon oikeasti niin kuin siinä mielessä iloinen, että meillä on tämmöinen kokoonpano tässä keskustelussa, koska mä oon niin kuin nyt valvoja. Että mä en ole niin kuin Eeva ollut mukana pohtimassa, että miten me voitaisiin tätä sote-uudistusta tehdä, niin kuin sitä lain valmisteluvaihetta. Enkä ole myöskään niin kuin arvioinut sitä vähän tässä lainsäädäntövaiheessa, niin kuin Pauli on nyt tehnyt tekemällä lausuntoja ja muutoinkin ottamalla kantaa siihen, että minkälaisia lainsäädännöllisiä ratkaisuja nyt tehtäisiin. Ja mä oon nyt ainoastaan lukenut sitä vähän sillä silmällä näitä ehdotuksia, että millä tavoin tätä toteutumista voidaan valvoa. Ja onhan ne tekstit aivan valtavan haastavia sitä silmällä pitäen. Että jos me ajatellaan perusoikeuksia, niin sieltä pitäisi selkeästi käydä niin kuin ilmi sieltä lainsäädännöstä koko aika, että mihin yksilöllä on oikeus ja miten se yksilö pääsee siihen oikeuteensa. Ja sitten sieltä pitäisi hyvin selkeästi aina näkyä, että kenellä on se vastuu toteuttaa ne oikeudet. Ja mä luulen, että ne ydin niin kuin kysymykset tällä hetkellä on se, että me ollaan vähän niin kuin eksyksissä siellä, että kellä on aina se viimekätinen vastuu. Ja mitä niin kuin enemmän meillä on siellä toimijoita, sitä vaikeampaa sitä vastuunkantajaa on löytää. Meidän kaikkien tehtävä, jotka ollaan nyt tässäkin salissa, niin uskoisin, niin, että olette kaikki mukana siinä, että meidän täytyy kyllä niin kuin nyt huolehtia siitä, että me saadaan perusoikeudet toteutettua sille, että me todellakin pystytään sit huolehtimaan siitä, että jokainen yksilö saa sen perusoikeuden hänelle turvaaman oikeuden. Valvonnan kannalta aika haasteellisia kohtia siellä on, mihin meillä on niin kuin oikeusasiamies jo kiinnittänytkin huomiota, niin tällä hetkellä, kun me esimerkiksi tehdään tarkastuksia, avit tekee tarkastuksia, niin se, että millä tavoin niitä tarkastuksia voidaan tehdä. Me tehdään tällä hetkellä paljon ennalta ilmoittamattomia tarkastuksia, ja se mahdollisuus täytyy olla myös jatkossa. Toinen, ei pelkästään niin, että valvova viranomainen valvoo, vaan kaikki ne, jotka toimii siellä, niin heillähän on myös se velvollisuus, mutta myös oikeus huolehtia siitä, että ne palvelut ovat niin kuin laadukkaita ja riittäviä. Ja sen takia on hirvittävän tärkeää, että siellä lainsäädännössä selkeästi on turvattu oikeus tehdä ilmoituksia silloin, kun herää huoli siitä, että ihmiset eivät saakaan heille perustuslain lupaamia palveluita. Eli pitää olla oikeus niin henkilökunnalla ilmoittaa, tehdä ilmoituksia matalalla kynnyksellä ja siten, että he pysyvät itse turvassa, heihin ei voida kohdistaa rankaisevia toimenpiteitä. Mutta pitää myös olla velvollisuus ilmoittaa, koska se, että me myös suojellaan silloin sitä henkilökuntaa, joka on huolissaan ja haluaa viedä sitä huolta eteenpäin, niin se velvollisuus ilmoittaa epäkohdista on hyvin tärkeä osa valvontamekanismia. Eli tämmöinen niin kuin sekä niin kuin valvontaviranomaisten toimivalta että sitten niin kuin
toimijoiden toimivalta osallistua valvontaan on tärkeää. Tässä valinnanvapaudessa helposti meillä käy nyt niin, että me yksityistetään myös tämä valvonta. Me ei yksityistetä pelkästään niin kuin tätä palvelujen tarjontaa, vaan me yksityistetään se valvonta. Me tehtiin äskettäin sellainen, ei vielä julkaistu, mutta mä nyt tässä voin jo paljastaa teille, niin sellainen pieni haastattelututkimus kotihoidon palveluita saaneiden ihmisten, niin kuin, ihmisiä haastateltiin. Ja erityisesti sen takia me tehtiin näin, koska me ei voida oikein mennä sinne ihmisten koteihin katsomaan, että miten ne palvelut toteutuu. Mutta kyllä sieltä se huoli, mikä meillä on ollut tähänkin asti, niin nousee, että niiden palveluiden, joita esimerkiksi nyt kotona, kun tarvitaan palveluita, niiden valvonta, niin se on kyllä erittäin haastavaa sille henkilölle itselleen, joka on jo siinä vaiheessa, että tarvii palveluita, kuin myös heidän omaisilleen. Ja sen takia meillä täytyy olla sellaiset mekanismit, tehokkaat mekanismit, joilla me pystytään huolehtimaan siitä, että huolimatta siitä, että mihin ratkaisuun nyt tässä ollaan päädytty siitä, että kuka tarjoaa ne palvelut, mutta että ne todellakin toteutuu. Me voidaan valvoa sitä, että ne ovat riittäviä ja ne kohdistuvat oikeisiin tarpeisiin riittävät palvelut ja että ne ovat laadukkaita. Ja erityisesti se palvelujen laadunvalvonta, niin se on aika haastavaa. Ehkä mä tässä vaiheessa lopetan tähän, niin annetaan nyt sitten yksityiskohtaisempi selonteko kiitos haasteesta. Vielä. Kiitoksia. Kiitos Maija. Ja nyt Pauli, ole hyvä. Kiitoksia. Mä en ole ihan varma, että meneekö me paljon konkreettisempaa näin alkuun, mitä Maija laittoi. Ajattelin aloittaa teidän kanssa muistuttamalla siitä, että me Suomessa loppujen lopuksi tiedetään aika hyvin se, että missä meidän perus- ja ihmisoikeusongelmat on. Me ollaan suhteessa moneen muuhun maahan siinä mielessä onnellisessa asemassa, että jos me lähdetään edistämään, niin kuin Eeva tuossa totesi, sitä oikeudenmukaisuutta yhteiskunnassa ja niin edelleen, meillä on olemassa siihen tietoperustaa. Oma kysymyksensä on se, että kuinka paljon me esimerkiksi tätä uudistusta tehdään sen tietoperustan varassa. Kuinka paljon me tätä uudistusta tehdessä oikeasti kiinnittäydytään siihen ajatukseen, että perus- ja ihmisoikeudet maalaa yhteiskunnan keskeisen arvoperustan. Ne arvot, jotka me 90-luvulla päätettiin paaluttaa meidän perustuslakiimme. Ja kuinka paljon me tehdään tätä niin sanotusti perus- ja ihmisoikeudet edellä ja kuinka paljon me sitten tehdään toimenpiteitä mahdollisesti joillakin muilla päämäärillä. Mä en puhu teille näistä muista päämääristä, mä puhun teille pelkästään perus- ja ihmisoikeuksista. Ja jos siitä vinkkelistä katsotaan, niin Suomen suurimmat perus- ja ihmisoikeusongelmat liittyy yhdenvertaisuuteen ja syrjintään. Sellaiset ryhmät kuin vanhukset, vammaiset, lapset, etniset vähemmistöt on ryhmiä, joiden oikeudet toteutuu Suomessa eriarvoisesti verrattuna valtaväestöön. Ja tämä on se kohta, jota pitää taklata. Nämä kaikki oikeastaan äsken mainitut ryhmät, joista voidaan käyttää yhteisnimitystä haavoittuvat ryhmät, on ryhmiä, joiden oikeuksien toteutumisessa on ongelmaa myös sosiaali- ja terveyspalveluiden saralla. Osin ongelmissa on kyse suorasta syrjinnästä, suorasta yhdenvertaisuuden toteutumiseen liittyvistä ongelmista, mutta tämä ei ole ehkä meidän keskeisin ongelmakenttämme. Pikemminkin kysymys on välillisestä syrjinnästä ja ennen kaikkea sellaisista rakenteellisista tekijöistä, jotka suomalaisessa yhteiskunnassa tuottaa eriarvoisuutta. Maalaten ehkä suurta kuvaa tähän niin kuin sote-uudistuksen ulkopuolelle, niin meidän ehkä pitää muistaa se, että sosiaali- ja terveyspalvelut ei ole aina yksinomaan niin kuin ratkaisu. Ne voi olla myös osa sitä syrjivää yhdenvertaisuusongelmia tuottavaa rakennetta. Yksi osa-alue, jossa me havaitaan selkeästi, että liiallinen sosiaalihuollollinen näkökulma tuottaa pikemminkin eriarvoisuutta kuin purkaa sitä, on vammaisten henkilöiden asema. Esimerkiksi meillä tällä hetkellä
meidän keskeisin vammaisten henkilöiden asemaan liittyvä ongelma on heidän syrjäytymisensä työmarkkinoilta. Ja tässä työmarkkinoilta syrjäyttämisestä oikeastaan liian pitkälle rakentunut sosiaalihuollollinen näkökulma on ongelma. Siinä mielessä siis maailman paraskaan sote-ratkaisu ei vielä poista niitä oikeudenmukaisuuskysymyksiä, joita yhteiskunnassa voi ilmetä. Jos hiukan maalataan lisää sitä, että missä meidän ongelmat on ja mitä me nykyisellään korjataan, niin keskeinen tekijä Suomessa on revenneet ja repeämässä yhä enemmän olevat väestön terveyserot. Tältä osin voidaan viitata esimerkiksi siihen, että ikäisten miesten keskuudessa väestöryhmien keskinäiset erot eliniän odotteessa on noin 12 vuotta. Se on ihan hirveän paljon. Mä kuulun niihin, jotka todennäköisesti elää 12 vuotta pidempään kuin ikäiseni vähemmän koulutetut miehet. Tämä ei korjaannu yksinomaan sote-uudistuksella, mutta tämä on niitä keskeisiä asioita, joiden pitäisi tavallaan niin kuin viitoittaa sitä tietää, että mitä ongelmia me ollaan korjaamassa. Toinen kysymys on riittävien sosiaali- ja terveyspalveluiden saatavuus ympäri maata. Suomi on suuri maa. Alueelliset kysymykset on välttämättä läsnä. Meillä ei ole mitään yhtä ja oikeaa ja ainutta tapaa, ainakaan perustuslaki ei osoita mitään yhtä ainutta oikeaa tapaa poistaa sosiaali- ja terveyspalveluiden erilaiseen saatavuuteen eri puolella maata olevia niin kuin ongelmia. Mutta se on se kysymys, jota pitää silleen niin kuin taklata. Me toteutettiin Eevan tuossa alussa jo mainitsema sosiaalisia perus- ja ihmisoikeuksia syrjäkunnissa tutkiva hanke, ajettiin tilastoja ulos, mutta myös kierrettiin hyvin paljon suomalaisia kuntia katsomassa, että minkä näköisiä oikeuksien toteutumiseen liittyviä kysymyksiä oikeasti kuntakentältä nousee. Ja havaittiin, että nykyisellään keskeinen ongelma on viisaan päätöksenteon epätasainen jakautuminen. Se, minkä mä voin kertoa teille iloisena uutisena, on se, että minne tahansa me mentiin, me löydettiin viisaita, hyviä ja paneutuneita sosiaalijohtajia. Niukempi resurssi, joka selkeästi jakautuu maassa epätasaisemmin, on viisaat talous- ja hallintojohtajat. Erityisen niukka resurssi, joka jakaantuu maassa erittäin epätasaisesti, on viisaat poliitikot. Ja mistä me nähtiin tämä? Lopputuloksista muun muassa. Me käytiin kiertämässä sellaisia paikkoja, joissa oli toteutettu poliittisesti ja hallinnollisesti vaikea toimenpide nimeltä sosiaali- ja terveyspalveluiden kokonaisuudistus. Ja yritettiin pohtia kokonaisulkoistus ja yritettiin pohtia, että mitkä tekijät selittää sitä, että miksi jossakin onnistutaan ja toisaalla epäonnistutaan. Ja tämä oikeastaan kytkeytyy viisaan päätöksenteon epätasaiseen jakautumiseen. Viisasta päätöksentekoa, kykyä tehdä päätöksiä, kykyä arvioida riskejä, kykyä tehdä hyviä sopimuksia eikä huonoja sopimuksia. Kaiken näköistä tällaista tarvitaan silloin, kun tehdään isoa muutosta. Ja tämä on ehkä se akilleen kantapää tosiaan, joka siis tässä nykyisessä sote-uudistuksessa on. Tämä on niihin meidän tarkastelemiin kokonaisulkoistuksiin verrattuna aivan valtavan paljon isompi ja valtavan paljon haastavampi prosessi. Ja jos me jotakin siis tässä niin kuin ennen kaikkea oikeuksien toteutumiseen tarvitaan, niin me tarvitaan kaikki mahdollinen tuki siihen, että ne tavallaan päätökset, joilla oikeasti tätä uudistusta lähdetään tekemään, toteuttaa mahdollisimman optimaalisesti niitä pohjimmaisia tavoitteita, joita uudistuksella on. No jos mennään vähän konkretiaan lisää, me kai tehdään tätä uudistusta osaltaan sen takia, että meidän ongelmana on sosiaali- ja terveyspalveluiden heikko integraatio. Tältä osin me varsinkin siis tarvittaisiin tätä niin kuin viisasta päätöksentekoa, koska vaikuttaa siltä, että lainsäätäjä on
rakentamassa ei suinkaan helpointa mahdollista palettia integroida sosiaali- ja terveyspalvelut, vaan pikemminkin erinäköisiä esteitä siihen niin kuin integraation maaliin viemisen tielle, jota sitten kussakin niin kuin, maakunnassa tullaan ja joudutaan ratkomaan, jotta me oikeasti päästään integraatioon. Sinänsä siis perustuslaki ei missään tapauksessa kiellä sen tyyppistä sote-uudistusta integraation osalta, jota me nyt ollaan tekemässä, mutta on kiistattakin selvää, että tämä ei ole millään tavalla sosiaalisten oikeuksien niin kuin suoraviivaisen toteuttamisen kannalta optimaalisinkaan tästä kulmasta. Nyt meillä korostuu aika lailla tuottajanäkökulma, meillä ei niinkään korostu asiakkaan oikeudet. Se viisaus, jota kaivataan, on se, että ne asiakkaan oikeudet pitäisi saada entistä enemmän niin kuin framille niissä käytännön prosesseista, joita tehdään. No minkälaisissa asioissa esimerkiksi korkein hallinto-oikeus tunnisti oikein hyvin valinnanvapauslaista antamassaan lausunnossaan sen, että esimerkiksi lapsiperheisiin liittyvissä kysymyksissä lapsiperheistä erityisesti haavoittuvassa asemassa oleviin niin kutsuttuihin moniongelmaisiin niin kuin lapsiperheisiin liittyvissä kysymyksissä. No, miksi tätä viisautta peräänkuulutetaan erityisen paljon on se, että jos me ajatellaan, että meillä olisi valittavana keinoja normiohjauksen ja sopimuksellisuuden maailman välillä, ja normiohjaus on jotain sellaista, joka voidaan tehdä silleen, niin kuin juristivetoisesti, ja sopimuksellisuus on sellainen, joka kysyy enemmän sitä päätöksentekokykyä, niin me ollaan nyt näistä kahdesta maailmasta valittu hyvin vahvasti se sopimuksellinen maailma. Ja se on hyvä huomata, mitä tämä sopimuksellinen maailma sitten on. Se onkin tosi hankala kohta, missä määrin esimerkiksi nämä sopimukset on hallintoriita-asioita, missä määrin syntyy niin sanottuja sekamuotoisia yksityisoikeudellis-julkisoikeudellis sopimuksen niin kuin sekoitteita. Todennäköisesti syntyy hyvin paljon ja ne tulee olemaan juridisesti äärimmäisen niin kuin kimurantteja, mut yksityisoikeusjuristi siinä kai silleen vaan niin kuin muistuttaisi, että se on sitten semmoisen riittävän ennakollisen riskienhallinnan paikka. Jos mä poimin viimeisenä ryhmän asiana omaan aloitukseeni sen, että missä meillä sitten on niitä erityisiä ongelmia, niin ne on siis haavoittuvien ryhmien asemat. Ja haavoittuvien ryhmien asemasta mä haluaisin erityisesti muistuttaa, että meidän tietyt pahat sosiaali- ja terveyspalveluiden ongelmat liittyy sellaisiin palveluiden käyttäjäryhmiin, jotka unohdetaan kokonaan julkisesta keskustelusta. Tietyt sosiaali- ja terveyspalvelut on äärimmäisen niukkoja. Niitä voidaan järjestää niukasti jo sen takia, että niiden tarjoamiseen tarvitaan koulutusta, joka kestää. Yksi niistä on anestesia-hammashoito. Jonkun pitää jäädä anestesia-hammashoitoa tarjottaessa niin sanotusti jonon hännille. Tällä hetkellä jonon hännille anestesia-hammashoidossa jää keskuslaitoksissa asuvat vaikeasti kehitysvammaiset henkilöt, ja heidän oikeuksiensa toteutumisen tila on sellainen, että esimerkiksi oikeusasiamiehen valvontakäytännöstä löytyy tapaus, jossa kehitysvammainen henkilö on joutunut hammaskivusta, eli käytännössä siitä, että hän ei ole saanut juuri hoitoa, niin hakkaamaan päätään seinään 3 viikkoa. Ja tämän tyyppiset asiat ja niiden muistaminen, siis tavallaan niiden niin kuin kaikkein vakavimpien perus- ja ihmisoikeusongelmien mukana kuljettaminen, niiden ihmisryhmien, jotka eivät saa ääntään kuuluviin tässä valinnanvapausuudistuksen tavallaan isossa keskustelussa, heidän mukana kuljettaminen on yksi perus- ja ihmisoikeusnäkökulmasta keskeinen tehtävä. Hyvä, kiitos Pauli ja Maija ajatuksia herättävistä erinomaisista puheenvuoroista. Annetaan nyt tilaa teidän kysymyksillenne. Onko heti yleisökysymystä? Siellä on yksi. Hei, mä olen Niina Hellström, tulen Espoosta ja
En tiedä, olenko viisas vai tyhmä poliitikko, mutta kysymykseni liittyy perustuslakivaliokunnan toimintaan ja ruotsinkielisiin palveluihin. Nyttenhän tätähän on käsitelty perustuslakivaliokunnassa tämä Vaasa-Seinäjoki-ongelma, ja nyt haluaisin panelistilta kysyä mielipidettä, että missä nyt oikein mennään, että itselleni jäi vähän sellainen käsitys, että tämä valiokunta on jotenkin niin kuin politisoitunut, että tehdään poliittisia päätöksiä, vaikka itse on aina ollut siinä luulossa, että siellä on niin kuin todella sitä vahvaa perustuslaillista näkökulmaa. En tiedä, ehkä niin kuin oma näkökulmani on erittäin subjektiivinen, mutta haluaisin nyt kuulla panelistien niin kuin käsityksen siitä, että mikä tilanne on, koska tämä, mikä sieltä tuli ulos liittyen tähän, oli aika erikoinen, jopa presidenttikin siihen sit puuttui omalla tavallaan. Niin, jos mä aloitan kommentoimalla tähän. On ehkä hyvä erottaa eduskunnan toiminnassa perustuslakivaliokunnan toiminta ja sitten eduskunnan muu toiminta. Tässä ruotsin kieltä koskevassa asiassa, eli siis päivystys, Vaasan ja Vaasassa ja Seinäjoella tarjottavia niin kuin, synnytyspalveluita käytännössä niin kuin koskevassa asiassa, jos vedetään silleen niin kuin homma tiiviiksi, niin perustuslakivaliokunta antoi mielestäni kohtuu hyvän juridisesti pureskellun arvion. Eduskunta ei muutoin ehkä tässä niin kuin asiassa sitten niinkään omassa päätöksenteossaan seuraillut tätä perustuslakivaliokunnan arviota, joka on ehkä meillä niin kuin eduskunnan toiminnan kannalta ihan siis huolestuttava signaali, erittäinkin huolestuttava signaali, koska meidän perustuslakikontrolli nojaa perustuslakivaliokunnan kantojen noudattamisen varaan, ja jos katsotaan, mihin tasavallan presidentti kiinnitti tässä asiassa huomiota, niin se oli nimenomaan tämä ulottuvuus, eli eduskunnan niin sanotusti suuren salin ja mietintövaliokunnan niin haluttomuus seurailla perustuslakivaliokunnan linjaa. Mutta pääsääntöisesti sanoisin, että meidän perustuslakikontrollimme on suhteellisen toimiva, moniin meidän niin kuin verrokkimaihin verrattuna hyvinkin toimiva, ja mä toivon, että tämän tyyppiset asiat jää niin kuin yksittäisiksi kysymyksiksi. En myöskään vetäisi tästä asiasta mitään johtopäätöksiä tämän niin kuin sote-uudistuksen käsittelyyn liittyen ainakaan tässä vaiheessa. Maija. Joo, kiitos. Mä ehkä kans haluaisin nyt sanoa tämän, mihin Pauli oikeastaan lopetti, että me voidaan siinä mielessä olla hirveän turvallisella ja luottavaisella mielellä, että Suomessa todella on hyvä tämmöinen ennakkokontrolli, että meidän maassa se perustuslakivaliokunnan työskentely niin ennakolta turvaa hyvinkin tehokkaasti verrattuna moniin vaikka nyt vaan länsi-eurooppalaisiin, eli vaikka EU-valtioihin, niin sen, että ennalta tsekataan, että meidän niin kuin lait olisi perustuslain mukaisia. Monissa muissa maissa, niin se on niin kuin esimerkiksi oikeusasiamiehen roolista katsottuna, niin on niin, että sitten vasta ehkä jälkikäteen päästään niihin ongelmiin kiinni, että vaikka sit oikeusasiamies havaitessa, että se lainsäädäntö ei olekaan perustuslain mukaista, vie sen kysymyksen perustuslakituomioistuimeen, jossa se sitten pohditaan. Mutta meillä on hyvä systeemi, ja se miksi se on hyvä, niin se perustuu nyt siihen myös, että käytetään asiantuntijoita, eli perustuslakivaliokunta pyrkii kuulemaan tällä hetkellä hyvin laajasti erilaisia asiantuntijoita, ja ne, jotka seuraa sitä perustuslakivaliokunnan työskentelyä, niin pystyy kyllä havaitsemaan, että ne perustuslakivaliokunnan kannanotot hyvin pitkälle perustuu niiden asiantuntijoiden kannanottoihin ja myös siihen tulkintatraditioon, mitä perustuslakivaliokunta on aikaisemmin niin kuin tehnyt. Ja se ongelma on nimenomaan juuri siinä, että nyt ehkä eduskunnassa enemmän tapahtuu sitä, ja tähän on perustuslakivaliokunnan nykyinen puheenjohtaja Annika Lapintie julkisestikin useammin kerran kiinnittänyt huomiota, että sitten nämä substanssivaliokunnat, jotka niin kuin viime kädessä tekee ne mietinnöt, niin jättävät huomioimatta niitä perustuslakivaliokunnan esittämiä kriittisiä kohtia ja vievät niin kuin sen asian eteenpäin
isoon saliin päätettäväksi ilman, että niitä muutoksia tehdään, mitä perustuslakivaliokunta on edellyttänyt. Ja se on ehkä semmoinen huolestuttava asia. Mutta sitten pitää taas muistaa, että meillä on sitten kuitenkin perustuslaissa myös 106 pykälä, joka antaa mahdollisuuden tuomioistuimelle yksittäisessä tapauksessa, jos heillä on käsiteltävänään joku yksittäinen asia, niin he voivat sitten vielä tuomioistuimet katsoa, että onko se siinä tilanteessa se laki nyt sitten perusoikeutta turvaava, ja jos ei ole, niin semmoista lakia ei saisi soveltaa. Et meidän kannattaa myös muistaa se silloin, jos me ollaan yksilön näkökulmasta miettimässä, että miten ne oikeudet toteutuu, että joskus täytyy mennä sille tielle. Mutta jos sallitte, että mä jatkan, jos puheenjohtaja sallii, että sitten meillä me päädytään nyt siihen haasteeseen, mistä Pauli ehkä puhui tuossa, tai puhuikin tuossa avauspuheenvuorossaan, että nyt jos me tässä mallissa hyvin paljon siirretään sinne sopimusmaailmaan asioita, niin silloin meillä äkkiä se tuomioistuin kontrollikin muuttuu, että nyt ihan vaan haluan esittää semmoisen, joka on hyvin kaukana tämmöinen esimerkki, mutta hyvin kaukana sote-uudistuksesta, mutta on tämä parkkimaksuongelma. Et siinähän meillä on nyt ollut sellainen tilanne, missä perustuslakivaliokunta toteaa, että tämmöinen parkkimaksun määrääminen, että siinä on kysymys sellaisesta asiasta, jossa käytetään jo julkista valtaa ja se edellyttää tietynlaisia mekanismeja, mutta nyt kun se perustuu tämä tämmöinen yksityinen pysäköinnin valvonta sopimuksiin, niin kun se on mennyt sitten sinne tuomioistuintielle, niin tuomioistuin on katsonut, että kysymys on sopimuksesta ja sopimusvapaudesta, ja siinä ei ne mekanismit, joita perustuslakivaliokunta on edellyttänyt, niin pelitäkään. Ja meillä on nyt tällä hetkellä kaksi näkemystä asiasta. Toinen on se julkinen puoli, missä katsotaan, että miten julkista valtaa käytetään, ja toinen puoli on se, missä mietitään sitä, että miten sopimusoikeudellisesti nämä asiat ratkeaa. Ja tämä on mun mielestä vaan semmoinen hyvä esimerkki siitä, että meidän pienessäkin, joka ei ole kansalaisten kannalta nyt niin hirvittävän tärkeä, että saiko sen parkkimaksun vai eikö se saanut, harmittaa tietenkin. Mutta nyt me ollaan siirtymässä ihan fundamentaalisien oikeuksien toteuttamiseen, ja jos siellä me ei tiedetä, että miten tämä oikeusjärjestelmä toimii, niin kuin juristin näkökulmasta ja perustuslain toimeenpanon näkökulmasta, niin me ollaan aika isojen haasteiden edessä. Niin oikeastaan siis tuodakseni tätä tavallaan enemmän tähän soteen liittyvään keskusteluun, musta yksi semmoinen ajatusharha, joka pitkälti johtuu siitä, että meidän edellisen hallituksen sote-uudistus törmäsi perustuslakivaliokuntaan, on se, että tämä homma tulisi perusoikeusnäkökulmasta ja perustuslain näkökulmasta valmiiksi, kun tämä läpäisee perustuslakivaliokunnan seulan. Tämä on ehdottomasti virheellinen ajatus. Oikeastaan meidän pitäisi pikemminkin huomata, että meillä on tässä tapahtumassa iso siirtymä sosiaali- ja terveyspalveluihin liittyvässä juridiikassa. Sellaiset asiat, joita me ollaan aiemmin pidetty ennakolta tavallaan ratkaistuina ja ennen kaikkea lainsäätäjän toimien kautta ratkeavana, on siirtymässä just tämän siis sopimuksellistumisen, tilaaja-tuottajamallin, valinnanvapauteen liittyvien maailmojen, yhtiöittämisen kytkemisen valinnanvapauteen ja niin edelleen kautta sellaiseen tilanteeseen, jossa asiat entistä enemmän ratkeaa ilman lainsäätäjän myötävaikutusta, joko puhtaan sopimusteitse, jolloin siitä tulee tavallaan, jolloin meidän aiemmin julkisoikeudellisena pidettyistä oikeussuhteista osasta tulee aidommin yksityisoikeudellisia, tai sitten siinä, että meidän siis aikaisemmin esimerkiksi hallintovalitusten kautta ratkomista asioista, joita on leimannut julkinen, yksityinen suhde, tulee hallintoriita-asioina ratkovia, jotka tuo mukanaan sen tavallaan kaksiasiainosaissuhteen, joka muuttaa sitä oikeudellista maailmaa, jossa me toimitaan. Se riski, joka tähän liittyy, on se, että yhdenvertaisuuden turvaaminen tällaisessa asetelmassa on entistä vaikeampaa, koska ihmisten kyky riidellä, ihmisten kyky sopia, ihmisten kyky käyttää
oikeusturvakanavia jakaantuu myöskin niin kuin eriarvoisesti. Ja tästä, tätä kautta, jos me aidosti halutaan edistää perus- ja ihmisoikeuksia, meidän pitäisi miettiä, että miten me voidaan tukea sellaisten ihmisten itsemääräämisoikeutta, sellaisten ihmisten kykyä edustaa itseään, jotka syystä tai toisesta on keskivertoa heikommilla, joilta vaikkapa puuttuu juridinen koulutus. Tähän oikeastaan jatkona voisin kysyä, nyt päästään niin kuin aika lailla tähän ytimeen, mutta näetkö tässä lainsäädäntökokonaisuudessa, mikä nyt on osittain jo eduskunnassa, osittain on ilmeisesti ensi viikolla tulos eduskuntaan, sellaisia välineitä, jotka turvaavat niiden haavoittuvassa asemassa olevien yksilöiden ryhmien asemaa? Onko se riittävästi ikään kuin välineitä, joilla voidaan niin kuin mennä varmistamaan yksilötasolla, että oikeudet toteutuvat? Nähdäkseni riittävästi ei. Vaikea kysymys on se, että onko niitä niin paljon, että sitä voidaan pitää oikeusturvan vähimmäistason täyttävänä. Tämä on varmastikin asia, jota joudutaan vakavasti harkitsemaan siinä vaiheessa, kun valinnanvapauslaki todennäköisesti ensi viikolla eduskuntaan menee. Mutta riittävästi kysymykseen ei missään nimessä. Oikeastaan tämä hankala kysymys on se, että meidän pitäisi, tai tämä muutos on monella tavalla niin fundamentaali, varsinkin tämän yhtiöittämisen kautta, että meidän oikeastaan pitäisi ajatella, että mitä nämä uudet tavat on, ja meidän pitäisi tunnistaa niitä uusia oikeudellisia asetelmia, jotka tulee. Ja sitä kautta nimenomaan tämä haaste pulveroituu ikään kuin niille kaikille ihmisille, jotka arkityössään toimeenpanee tätä uudistusta. Lainsäätäjä ei todellakaan ratko näitä kysymyksiä. Itse asiassa tälle sote-pakettiin liittyvälle lainsäädännölle on tyypillistä se, että siinä vaan viitataan, että on olemassa jonkin tyyppinen säännös, joka saattaa tulla sovellettavaksi, mutta ei anneta paljoakaan eväitä siihen, että miten sitä sitten sovellettaisiin, mikä sen merkitys on, miten se konkretisoituu ihmisten arjessa. Ja tämä asetelma minusta tietyllä tavalla kuvaa sitä, että missä me nyt mennään. Maija, haluatko tähän? Joo, voisin sanoa, että yksi elementti, mikä niin kuin nyt meillä on niin kuin jo hyvin keskeinen, mutta mikä jatkossa varmaan niin kuin on vielä keskeisempi, niin on nämä suunnitelmat, erilaiset asiakassuunnitelmat. On hirveän tärkeää, että ne toimis ja ne tehtäisiin tehokkaasti ja riittävän usein niitä arvioita suudelleen, niin kuin niitä asiakassuunnitelmien niin kuin ajantasaisuutta. Mutta pelkkä suunnitelmahan ei tietenkään vielä niin kuin anna mitään. Eli sen jälkeen niin kuin merkittävää on se, että ne todella niin kuin annetaan ne palvelut. Ja oikeusasiamiehen käytännössä niin me ollaan paljon pyritty niin kuin valvomaan sitä, että tehdään päätöksiä. Mutta päätöstenkin niin kuin saaminen niin on monesti haastava, kun se jää niin kuin se hakemusvaihe. Ja me ollaan esimerkiksi nyt näissä kotihoidon palveluissa niin kiinnitetty huomiota siihen, että pitää niin kuin myös ymmärtää, että se ihmisen suullisesti ilmaisema tarve, että saattaisin tarvita lisää tai minusta tuntuu, että tämä ei riitä, niin on jo niin kuin hakemus, johon pitää sitten tehdä päätös. Ja tämä ei tänäkään päivänä oikeastaan niin kuin toimi. Ja jos ajattelee nyt tätä koko uudistusta ja sinne tulee valtavan paljon uusia toimijoita, että miten me saadaan se toimimaan, että me ne suunnitelmat tehdään tehokkaasti, ajantasaisesti ja kattavasti. Ja sitten myös, että niiden pohjalta todellakin tehdään niitä palvelun niin kuin myöntämispäätöksiä. Ja sitten sitä kautta päästään ehkä sinne niin kuin muutoksenhakuprosesseihin, jos niihin ei ole tyytyväisiä niihin päätöksiin. Kiitos. Nyt mä huomaan, että me alkaa aika loppua, mutta mä haluan vielä lopuksi esittää yhden semmoisen kysymyksen, joka oikeastaan liittyy tähän, mistä puhuttiin, että mistä Pauli erityisesti puhui, että nyt ollaan niin kuin sillä tavalla uuden alussa, että aika lailla tämä koko sääntelykokonaisuus, joka tulee, tai joka nyt on tuossa eduskunnassa tai tulossa sinne, perustuu hyvin uuden tyyppisiin
suuriin periaatteellisiin ratkaisuihin. Maija, alussa puheenvuorossa viittasit siihen, että perustuslakivaliokunta toimii pitkälti aiempien linjaustensa varassa. Mutta nythän ollaan sillä tavalla niin kuin uuden äärellä, että maakunnallinen itsehallinto on uusi konsepti. Se on tällä hetkellä aika sisältö aika tyhjä. Tämä niin kuin laajamittainen julkisen hallintotehtävän yksityistäminen tai yhtiöiden varaan siirtäminen on täysin uusi tehtävä. Ja kaikki nämä, mitä tässä kuvasitte, niin nyt lyhyesti, kummallakin on aikaa 30 sekuntia. Meneekö uudistus maaliin vai ei? Maija voi aloittaa. Mä ehkä haluaisin yhden huolenaiheen nostaa tässä, mutta se ei ihan 30 sekuntia, mutta ehkä me nyt voidaan käyttää hetki aikaa. Se on tämä valinnanvapaus yksilön näkökulmasta. Meillä on perinteisesti perusoikeuksien niin kuin opeissa lähdetty siitä, että yksilön niin kuin antama suostumus ei ole niin kuin riittävä peruste siihen, että hänen oikeuksiaan rajoitetaan. Ja nyt meillä on sitten tämä valinnanvapaus, joka ehkä vähän on niin, että sä suostut ehkä johonkin. Mutta jos sä valitset väärin, sä et saa tarpeeksi palveluita, ne ei ole hyvälaatuisia tai se valikoima ei ole oikea, niin onko se nyt sitten niin, että valitsit väärin? Jos se maksu, minkä sä joudut maksamaan, on liian iso ja silti et saa riittäviä päätöksiä tai palveluita, niin onko meidän vastaus se, että valitsit väärin? Ja se on mun niinku semmonen tän, niinku semmonen keskeinen huolenaihe, että millä tavoin me oikeasti turvataan se, että et siitä valinnasta ei sit seuraa se, että ihminen jää niinku yksin niiden huoliensa kanssa. Kiitos. Suomi on laaja maa. Meillä on paljon sellaisia paikkoja, joihin ei ole markkinaperusteisesti mitään syytä mennä, mutta jotka kuitenkin sijaitsee sellaisessa niin kuin paikassa, jossa ainakin niin kuin osan palveluista pitäisi oikeasti olla lähellä saavutettavissa. Onko tässä nykyisessä esityksessä riittäviä työkaluja siihen? Onko ennen kaikkea tässä kohta käsittelyyn tulevassa valinnanvapauslaissa riittävästi työkaluja siihen, että miten maakunta käytännössä takaa sen, että palvelut järjestetään sellaisessa paikassa, jossa ne perus- ja ihmisoikeusnäkökulmasta pitää järjestää ilman, että kukaan haluaa markkinaperusteisesti sinne mennä. Toinen kysymys on se, että markkinaperusteiseen toimintaan liittyy se, että siinä voi myös epäonnistua. Markkinatoimijoiden pitää voida mennä konkurssiin, kuten siis niin kuin yhtiöittämiskeskustelussa usein korostetaan. No, jos sosiaali- ja terveyspalveluita tuottava kokonaisuus, johonkin osaan on integroitu silleen ihmisen palveluketjua, menee konkurssiin, niin siitä herää valtava oikeusturvakysymysten rypäs. Onko meillä riittävät työkalut tämän niin kuin valtavan ryppään jäsentämiseen niin, että yksikään ihminen ei putoa väliin, on tämä aito kysymys. Se, mikä täytyy muistaa siis perus- ja ihmisoikeusjuridiikassa, joka muodostuu niin kuin sosiaalisten oikeuksien kohdalla usein akilleen kantapääksi, on se, että perus- ja ihmisoikeuksia loukataan silloin, kun yhdenkin ihmisen perus- ja ihmisoikeuksia loukataan. Perus- ja ihmisoikeudet ei ole keskimääräisiä oikeuksia. Ei riitä, että sosiaali- ja terveyspalvelut toteutuu Suomessa keskimääräisesti paremmin. Ei riitä, että keskimääräisesti maakunta pystyy handlaamaan sen tilanteen, kun palveluntuottaja menee nurin. Jokaisen perustavan kysymyksen pitää, siis jokaisen perus- ja ihmisoikeuden pitää toteutua jokaisen ihmisen arjessa. En osaa vielä sanoa, kun en ole valinnanvapauslakia ei ole vielä annettu, että toteutuuko tämä, mutta tämän riman ylittäminen ainakin sillä luonnoksella, joka oli siis lausuntokierroksella, niin on kova tehtävä hallitukselle. Hyvä. Kiitos keskustelijoille, kiitos yleisölle. Nyt päästetään seuraavat puhujat ääneen.